lapsella on. Äänitä se päälle. Morjes, burbelit ja kaikki. Nyt tää on samuuna ääni televisiosta. Eikä ole parasta mä ensimmäinen. Ai. Ai vähän. Nyt on aina niin kuin turvittaa. Mistä se keksetään? No kun en oikein tiiä. Niin kun tänään on perjantai. Tänään saa ryypätä. Ai niin, joo. Kun Iske sanoi, että tänään on perjantai. Tänään saa kuulua ryypätä. Niin, sitten jotenkin se, että mikä päivä on huomenna. Lauantai. No silloin pitää ryypätä. Tämä on rauhallinen, näyttää tuo. Lauantai. Hauska mies. Joo, me on
vittu. No tällä hetki. Mulla on kauhean reikiä pairassakin, kun tökkinyt mua. No ei oo. Oothan. Ei oo. Tökkässyt. Ei oo. Siitä rävillä on vaan mennyt rikki. Ei oo. Oothan. Ei oo. Oothan. Ei oo. No oothan. Ei oo. No ei oo. No ei sitten. Oothan. Oi vittu me jätty pöllöön kanssa. No, osataan hyvä. Ei, se on ihan hyvä juttu. Ei, kyllä me ollaan pöllöjä, mutta me ei se mitään. Olla. Ei olla. Ei olla. No ei sitten. Ei olla. Olla. Ei olla. No ei sitten. Ei olla. Vittu. Sunkaan on kiva kiistellä. Niin on. Aina. Ei oo. No onhan. Ei oo. Onhan. Ei oo. Onhan. Onhan. Ei no ei oo. Au. Niin onhan. Nyt sattuu kohta. Tää ottaa suolrakeita. Ei sattu. Kattokaa mun sukkaa. Ei. Ei sattu. Kattokaa mun sukkaa. Se tippu tuolta pöydältä. Isisyökkäys. Kattoko se... Niin joo joo. Sieltä se on kattopäin stikki. Nyt tota noin niin... Raivon maailma. Fuckin bandit. Motherfucker. What a bit of freestyler. Voi niin. Varmaan se on piukas siellä. No nyt se on piilossa. What a bit of freestyler. No se on hyvin. No olla. No ei se nyt oo. No nyt tuli taas tuo kantapää näkyviin. Niin, iskä, isis. Anteeksi kaikille murmeleille, jos tää tuntuu täveryyn. Niin, liian rajulta. Joo. Jotain silleen ällöttävältä. Nimenomaan. Ei tarvitse muuten katsoa. Ei niin. Yritätkö se revii sen sukan irti? Totta kai. No voi. Totta kai mä teen. Eikä se pitää sukkaa jalassa. Mitäs meillä oli äsken juttu mielessä? Täytyy miettiä. Miten me naurettiin ympärille? Se on tämä Isis-juttu. Isis-juttu? Niin. Kun sä olet se Isis-juttu, vittu naurettiin ihan helvetti. No en tiedä. Vittu tuli posket kipeäksi, kun naurettiin tässä saakana. Niin helvetin paljon. En minä tiedä. En minäkään. Täytyy miettiä nyt vähän. Joo, joo. Ostakaa hurveit multa, nää on kaikki kustumit pois. Tsekkaa tätä mun lasia. Vittu, katos kun täällä on alalla daddy. Nei. I love that. Okei, kuulussa, että tupakon se kielletty. Käänsitte äsken, kun tupakon polttisimme tupakon. En mä oo vielä kääntänyt aina tukkaan. En mä oo vielä kääntänyt. Eiks me äsken poltu? Ei. Sitä mä en kyllä muista yhtään. Ei ole poltattu yhtään mitään. Ihan ollaan vaan niinku jora outu baareissa. Niin ei me olla poltattu yhtään. Eikä oo juotu kiljua. Kyllä mä kirjua ollaan jo. Älä valehtele. Älä valehtele. No mitä sitä saa? No, pakastimesta. Mutta ei me olla tupakkia jo tuolla. Mistä? Oi vittu, mitä kaunis nainen näitkö. En mä, mulla oli silmätkin sillä hetkellä. Oi joo. Vittu, mitä kaunis nainen oli siinä äsken. Se on joku varmuulkuskin vaimo. Saattaa tuon Bottaksenkin. Kohta. Nä. No niin, ihan Bottasen siellä ajasi. Aika hyvin vetäneen. Helvetin kaunis nainen. No, tässä iässä rupeaa kaikki naiset täyttämään aika kaunis. No niin, no se on kyllä ihan totta. Niin. Mä menen kohta naimisiin. Älä, kenenkaan? No sen taitytön kanssa. Ai se mennä ihan oikeesti. No ihan sama. Ei jumat sukka sentään. No ennen kuin meet laimisiin, niin ainakin ilmoita mulle sitten.
Joo, joo, okei. Tähän niin perkele. Joo, ilmoitan mulle ainakin sinne. No niin, no ei kai se ollut. Vitsi juttu se, mikä tuli, kun siellä oli... Mitäs tossa... Mitäs te nosteli keskisormeaan tuohon vapaassa harjoituksessa? Mä en nyt päästä ohi. Sitten tuolla formula menee muuten hirveet vauhtiin. Niin näyttää menevää, saatana. Nyt ihan paljon vuotta, saatana. Joo. Vittu kun tuo... Iskä, arvaa mitä. Mä käyn vittu kääntää tupakkiin. Okei, mä sammutan tän videon. Asuu videot kyllä. Totta kai. No, mä sovien tän nyt. Kikatettiin ja tarpeeksi täytyy ottaa äänet tohon. Noin, morjens.